päivää. Joo. Ihan selvä. Kiitos. Sä olisit tarvinnut ajat sitten. Miten tässä nyt näin kävi? Etkö sä nyt muka tiedä mikä toi on? Onkohan kalu? Ihan normaali sun ikäiselle miehelle. Ei saakeli. Vanhus. Eihän sillä kyrvällä nyt ole väliä. Pääasi, että sä näet sen. Joo, se on mukava. Et sä voi antaa perskeen. Pane silmät kiinni. Se tuntuu ihan pätevältä. Joo, kiitos kyllä. Onkohan tää kalu varmasti sit veden täällä? Etkö sä nyt muka tiedä? Kuusi on mahdollista. Alkaako päänsärky yhtään helpottaa? Nythän sä näetkin mitata kyrpäyskihölmö. Tässä tää loppuu. Mä lähden Ismon kanssa saunaan.